Kuka oikeastaan olen ja mitä elämältäni haluan? Itsensä löytäminen on mahdollista, mutta helppoa se ei ole. Varsinkaan silloin, jos elää miehen kehossa ja toimii kuten nainen. Matka miehestä naiseksi vaatii suurta rohkeutta, itsensä tuntemista ja uskallusta. Mä oon Ingrid. Mä oon tämmönen uussuomalainen. Vaikkapa mulla on tämmönen kansainvälinen tausta. Mun sydän on täällä. Ja mä toimin kuvataiteilijana, opettajana. Ja mä oon transsukupuolinen nainen. Aamupäivällä mä käyn joogamassa. Ja mä yritän nyt joka päivässä käy joogamassa, että sai parempi jotenkin suhteen mun kehon kanssa. Sitten mä käyn lounas yhden mun tuttavan kanssa, joka mä oon tuntenut 10 vuotta. Tänä iltana mä osallistun tämmönen Tiibetti-näyttely Galleria Leossa Helsingissä. Ja siellä on 2 mun työt, joka menee just hyvän tekeväisyys. Jos kerron mun lapsuudesta, se on ollut aika tämmönen monimutkainen. Kun mä oon ollut jotenkin aika hukassa jotenkin. Ja se on vaikea näkeä nyt tässä tilanteessa, että miten eksyssä mä oon ollut ennen. Että mä oon kokenut ihan kaikki. Mä oon ollut aika erilainen lapsenakin. Että kyllä ihmiset huomannut siitä. Ja mun äitikin sanoi, että hän heti huomaa, että tästä lapsesta tulee jotain outo tai erilainen. Tai, että hänen tunnelma oli kyllä ihan oikein. Mä olin 20, kun mä muutin Suomen. Ja se on aika outo, kun vaikkapa mä oon kasvanut Ruotsissa, mä oon aina tuntunut, että mä en kuulu siellä, että mun sydän on Suomessa. Että mä tulin tänne opiskelemaan taidetta Helsingissä. Ja täällä mä oon varmaan 17 ja mä oon ihan kuin tämmönen perusjätkä. Onko mä saman näköinen kuin tää, kun mä olin 17? Täällä on kun mä oon 18 ja mun syntärijuhla. Kun mä seurustelun yhden tämmönen heteroseksuaalinen miehen kanssa. Mä olin silloin biologinen mies, ulkonäköisesti jo kanssa. Että se kesti meillä vähän aikaa tottua ja sopeutua siihen. Sitten pikkuhiljaa mä ymmärrän, että oi, että mä toimin ihan kuin nainen tämän miehen kanssa. Se on vaikea usko. Ja ihmisillä on aika, mikä se on, tarkka rajat. Että vaikkapa ihmiset sanoi, että me oli tämmöinen gay-pari, me vain naureskelin, kun emme itsensä pysty identifioimaan siellä. Kun mä tuntun, että mä oon nainen hänen kanssaan. Ja jotenkin mä sain niin hyvä olo, kun mä pystyn olla nainen hänen kanssaan. Että siksi mä alkoin koko prosessi, että mä haluan olla täydellisemmin nainen ulkonäköisesti kanssa. Ensin tulee tämmöinen diagnostiikka, ja se on yleensä minimum 6 kuukautta, että sä käy tämmöinen haastatelut transtiimissä. Ja sen jälkeen mä oon saanut tämmöinen diagnoosi, että mä oon transsukupuolinen. Ja sen jälkeen tulee tämmöinen real life test, ja se on 1 vuotta, että täytyy elää ihan kuin nainen. Se ison askel mulla oli kyllä, että otta sitä askel elää arkipäivänä naisena. Että se oli jotenkin aika iso tämmönen kynnys mulle tai haaste, kun mulla oli paljon pelkoja silloin. Että se oli kyllä vaikea.
Mutta kun mä otin se askel, mä en ikinä ole katsonut takaisin killa. Ja mä en kaipaa mitään killa. Että sen jälkeen mä oon vain mennyt eteenpäin. Kyllä se eroaminen oli vaikea mun entinen poikaystävä kanssa. Kun mä olin jotenkin suunnitellut, että mä olin menossa naimiksi silloin, kun mä oon valmis. Ihan valmis. Että kaikki mun paperit on valmis ja mun keho. Ja se jotenkin on vaikea luopua niitä unelmoista, perheestä ja talosta. Että se kesti mulla vähän aikaa kytkentää itsensä takaisin niitä unelmat ja toivot. Mä oon käynyt läpi 2 rintasuurennuksia. Mä oon käynyt läpi tämmönen liposuction, huulten suurennuksia. Mä muistan esimerkiksi, kun mä sain tää hiotu pois, tää adamiomena, että mä sain tämmönen paikallispuudutuks. Ja sitten mä vain näkin, miten niitä luuosat lensi ulos. Että se on aika raju prosessi kylläkin, että vaikea välillä ymmärrä. Ja se on aika surrealistinenkin, kun käy läpi tämmöisiä juttuja. Mä tekin nyt se viimeinen leikkaus 2 kuukauden sisällä. Ja silloin tapahtui niin, että no kääntää se peeni sisään ja otan pois niitä kivekset. Ja silloin mä en tarvitse käyttää niin paljon hormonia. Jotenkin mun transsukupuolisessa ei ole niin tärkeä oikeasti. Et se tärkeä juttu on just tätä oman tien löytäminen, että pystyy olla täällä ja toimi paremmin. Sulla kanssa täällä töitä. Että pystyy rakentamaan perheen ja saa lapsi. Adoptoi lapsia ja rakentaa kotiin. Että se antaa mulle paljon toivokilla. Että mä jaksan läpi tätä. Mä haluan sanoa, että ihmisillä, että ole oma itsensä ja ole rohkea. Kun jos sä haluan elää, sä tarvitset paljon rohkeutta.